strategian 1Pager toimi meillä erinomaisesti niin juuri sen takia, että siinä on pystytty kiteyttämään todella selkeästi ja yksinkertaisesti kaikki ne tavoitteet, mitä meillä on. Toki niin siinä alkuvaiheessa niin oli kauhean tärkeää se, että pystyttiin niin löytämään kaikki ne tekijät, jotka meillä nimenomaan tähän strategiaan vaikuttaa, ne ympärillä olevat tekijät ja paljon tehtiin taustatyötä. Mutta sitten kun päästiin alkuun, niin oli äärimmäisen tärkeää, että näin valtavassa muutoksessa me pystyttiin kiteyttämään se mahdollisimman selkeästi yhteen paperiin.